Mä oon Venla Viskari, mä toimin suunnittelijana Rambollissa. Esimerkiksi erilaisissa bio- ja kiertotaloushankkeiden toteutettavuusselvityksissä. Aika paljon työskentelen ihan toimistossa, kirjoitan raportteja ja kontaktoin asiakkaita ja muuta, mutta toisinaan käyn sitten myös kentällä ja vedän kumpparit jalkaa. Ja mä käyn yleensä kaatopaikalla tai biokaasulaitoksella tai muualla, missä meillä on hanke tai projekti käynnissä. Tällä teiden bio- ja kiertotaloushankkeiden ohessa mä muun muassa tarkastelen kaatopaikalta syntyvää kaatopaikkakaasua. Esimerkiksi hyödynnettäessä tämän kaatopaikkakaasun sisältämä metaani energiana voidaan ehkäistä tämän voimakkaan kasvihuonekaasun pääsyä ilmakehään. Bio- ja kiertotalous on aika kovassa nosteessa tällä hetkellä ja mä uskon, että mun työnkuva tulee muuttuun tulevien vuosien aikana vielä aika paljon ja ehkä useaseen otteeseen, mutta mä en usko, että ala on katoamassa mihinkään, vaikka se bio- ja kiertotalousala kehittyy koko ajan.